Ketä te olette? Te olette näitä viimeisiä rakuloita, esittelettekö itselle? Joo, Kersantti Honka, Rakula Kuurama. Ja nyt ihan viimeiset hetket, kun olet täällä Lappeenrannan varuskunnassa esillä, niin millaisella mielellä? Onko kivempi nyt kuin silloin kesäkuussa tulit? Tammikuussa. Tammikuussa tulitte, niin totta. No, en tiedä. Aika haikeat fiilikset on lähteä tietysti, mutta jossakin kohtia sekin tulee, että lähdetään ja loppuu tämä varusmiespalvelus. On se ihan mukava. Pääsee vähän kotonakin olemaan pitempään kuin pelkät viikonlopuun. Mites sinä? Joo, vähän sama. On vähän ristiriitassa semmoinen haikea fiilis, mutta tavallaan sitten vapautunut silleen, että nyt se on ohi. Enää tarvii pistää kurkkusalaatteja päälle. Okei. Okay. Mikäs oli paras tapahtuma tämän palvelusvuoden aikana? Tai mikä mieleen palaa? Joku leiri tai muu tai mikä on ollut niin sellaista? No, kyllä se oli toi aluksärikurssilla toi ryhmätaitokilpailu, että siinä 35 tuntia marssittiin ja tehtiin pienellä ryhmällä tehtäviä. Ja se oli ehkä rankin kokemus, mitä täällä Intissä on ollut. Sen jälkeen oli hyvät fiilikset, kun tiesi, että pari viikkoa siitä niin yleinen alikersantissa pääsi sitten johtamaan näitä tulevia alokkaita. Entäs sinulla? Kuukausi takaperin oltiin Rovajärvellä 2 viikkoa, niin se oli semmoinen leiri, että se jäi mieleen ja tuli muistamaan sen leirin varmaan koko elämäni, että se oli mukavaa. Oliko siellä talvi jo silloin? Oli siellä itse asiassa. Siellä oli. Täällä oli kun mä lumet sulannut, niin siellä oli vielä monta senttiä lunta. Kymmenen senttiä. Onnistuiko ampuminen hyvin? Oot sä hyvä? Pysyn kanssa. Oon mä aika hyvä. Hyvä. Kiitos. Mitä te otatte mukaan tuolla täältä lähettä? Onko teillä siivitty? Otan tuon tuolta tänne, otan siivitteet sinne pihalle ja sitten pistän ne päälle. Lähetään. Meillä on näin. Reput on linja-autossa. Niin, ja te olette, joo. Joo, sieltä tuon ne ja sitten nämä päällä olevat vaatteet vaihdetaan siviilivaatteisiin ja sitten vesivaatteet viiä ja nämä loma-vaatteet sinne.